ennätyskorkeuden kimppuun seuraavalla. Naisten keihään loppukilpailu. Adriana Vilagos ensimmäinen heittäjä Serbiasta ja heittää vain semmoiset reilut 50 metriä. Ei mitään selkeää suurta ennakkosuosikkia naisten keihääseen. Liettua Jasua Naite, Kreikan Tšenko, Ogrodnikova, Muses, Potakova siinä järjestyksessä tulevat heittämään, mutta on siellä välissä monia sellaisia, jotka voivat mitalille tai jopa kultaankin nousta. Joo, tulee mielenkiintoinen kilpailu. Ei välttämättä hirmuisen tasokas kilpailu, mutta jännittävä Euroopan mestaruuskilpailu. Siellä voi kärkiheiton heittää kuka tahansa. Siellä on nuorta, niin kuin äsken nähtiin tuossa Vilagos, vasta 18-vuotias nuorten maailmanmestari. Ja sitten löytyy kokenutta joukkoa, Spotakovaa, maailmanennätysnainen siis täällä jo 2002 Münchenin silloisissa Euroopan mestaruuskilpailussa mukana on 40-vuotias Martina Rate ja näin. Hyvin laajalla ikäkirjolla heittää. Jos tosiaan mietitte, missä toinen selostaja Simo Leinonen on, niin hän lähti tyttärensä rippijuhliin, joten onnea sinne Itä-Helsinkiin. Täältä jatketaan Münchenistä, Silagi keppi kädessä ja sinne noin 52, joten naisten keihäässä se kolmas heittäjä onkin jo sellainen, että sopii odottaa pidempää keihäskaa. Hieman nämä märät olosuhteet kyllä keihäspaikallakin tietysti vaikuttaa, ei hirmuisen paljon. Yksi asia on, että noin punokset tuolla kastuu ja saattaa siinä verohetkellä joskus ote vähän livätä, mutta ei nyt ainakaan vielä ole minun silmiin näyttänyt, että vielä kellekään sitä olisi käynyt. Liveta Jasua Naite. Viime aikoina heittäjistä ehkä siinä kovimmassa tuloskunnossa. Nyt keihäs ilmoille ja ei tämäkään nyt pankkia räjäytä, mutta lentää nyt selkeästi pisimmälle heittäjistä. Ei lähde kyllä hyvää asentoa. Lähtee laahaamaan tää kiskaisu. Hänellä edellytykset ilman muuta, vaikka voittaa koko kilpailu, jos oikein hyvä asento keihäs lähtee, mutta nyt perälaahaten tää ensimmäinen heitto. 57-39. Kentän pintaan vedetty viivat 55 metriin ja 65 metriin ja se sitten mitä Robotti Ruttenen piirtelee tuohon kuvaruutuun, niin siihen en mene sanomaan mitään. Ne välillä voivat olla mitä ovat, mutta tosiaan ne vakioviivat tuolla, niin ne ovat hyviä. Ja tämä heitto on sellainen, että varsinkin alussa näytti, että nythän tuo lähtee. Oli nimittäin lähtönopeutta tuossa kepissä. Ja kyllähän se sitten kantaakin Elina Tšenkolla vähintään riittävästi. 19-vuotias Euroopan juniorimestari. 60-82. Hänellä puolestaan lähtee hyvää asentoa tämä heitto ja on kyllä mitalikandidaatti hänkin tähän kilpailuun. Viime kesänä voitti nuorten Euroopan mestaruuden ja sitten toisaalta oli nuorten maailmanmestaruuskisoissa kakkonen, eli nuorten eliittiä, joka nyt täällä aikuisten puolellakin on ihan varteutettava mitaliehdokas. Madara Palameikka. Kiertänyt vuodesta 2009 arvokisoja aina täpärästi mitalien ulkopuolella. Ja nyt sitten sellainen 57-metrinen. Tšenkolla siis johto 60-82. Pikkusen matalaksi jää tää Palameikan ensimmäinen kiskaisu. Tässä kun tätä kisaa seurataan, niin tähän todellakin on niin kuin Kimmo pohjusti, niin tähän on tasainen kisa. Täällä ei ole sitä yhtä hurjaa ennakkosuosikkia, joka vetää sen hirmukaaren ja lopettaa kisaa voitosta siihen. Olosuhteet ei haittaa, että hänellä on uimaritausta ja vettä hän ei pelkää. Annika-Mari Fuchs. Saksan kotiyleisön kannustamana oli olympiafinaalin MM-finaalin viimeinen, nyt EM-finaalissa ensimmäinen
53. Siinä meni vähän lataus yli ja vähän hätäisesti lähti veto ja käsi sieltä tulee vikkelästi kyllä, mutta Keihäs lähtee ihan todella kovasti laahaamaan ja jää matalaksi tämä heitto ja katseet kohti seuraavaa. Oli karsinnassa. Hyvä. Liina Muuse. Kilpailujohto siis Tšenkolla. Tuo 6.288 kauden paras, siitä on jo monta kuukautta ja nyt ensimmäinen heitto on vain 54 ja jotain. Yliyrittämisen puolelle menee ensimmäinen ja ei kyllä lähde ollenkaan asentoon, niin kuin nähdään tässä, niin perä laahaa ihan täydellisesti ja silloin siitä on kaikki kanto pois. Muusehan valmentaa Sigismus Sirmais, joka nämä samat kilpailut voitti miesten puolella 2016 Amsterdamin Euroopan mestaruuskilpailut, sieltä voittaja. Yksi heitto oli 60 metriä, 60-82 Elina Tšenko. Ja kaksi heittäjää vielä jäljellä viimeisellä kierroksella. Heistä ensimmäisenä Victoria Hudson, Itävalta, ensimmäisessä aikuisten arvokisafinaalissa. Tämä heitto noin 56 metriä. Tässä vaiheessa kolmelle viimeiselle kierrokselle olisi riittämässä 52 metrinen, joten eiköhän tästä tulostaso heilahda eteenpäin seuraavien kierrosten aikana. On kyllä kovasti vaatimaton tulostaso ja ei nämä olosuhteet niin järkyttävät ole, eli ei se siitä pitäisi olla kiinni. Hudson vihdoin loppukilpailussa on ollut pitkään mukana ja yleensä tupannut jäämään karsintaan ja tuossa saa kyllä Keihan ihan hyvää asentoa, mutta siinä ilmeisesti vähän tuki ei pidä niin hyvin kuin mahdollista ja silloinhan se lähtölopeus laskee, jos tuki alkaa pettää tai sitten sieltä keskivartalosta vuotaa. Keihäsneuvos Barbara Spotakova, tsekki. Maailmanennätysnainen. Oli näiden karkeloiden kakkonen jo vuonna 2006 ja oli 20 vuotta sitten Münchenissä. Silloin jäi Keihään karsintaan. Oli tulta ja tappuraa tämän vuoden karsinassa Spotakovaa. Ensimmäinen heitto ja se on tuollainen ehkä 59 ja osia. Spotakova, no niin, hymy irtaa. Noiko hän täältä mitalin kairaa. Hänellä jonkun verran niitä on, pitää laittaa sitä palkintopallia sinne autotallin puolelle laajentaa. Niitä on niin hirvittävä määrä. Pelkästään Euroopan mestaruuskilpailusta on puhdas värisuora hänellä mitaleita yksi laatua. Joo, sitten kun on voittanut kaiken, niin seuraavaksi voi voittaa kaiken kahdesta. niin. Selvästi hänestä huokuu nyt sellainen, että hei, tämähän on taas ihan mukavaa ja mulla on nyt tää homma hanskassa. Tää tulee vielä pitkä. 59.04 ja Spotakovaa kakkoseksi, joten näin on ensimmäinen kierros vedetty läpi. Serbian Vilagos heittää noin 55 metristä. On kyllä raisuveto, ei nyt lähde kyllä hyvää asentoa, mutta on kyllä mielenkiintoinen tuttavuus tämä nuorten maailmanmestari sieltä Kalin kisoista, siellä peräti 63-52 voittoheitossa ja on tuommoista räväkkää tekemistä hänellä tuo touhu tuossa viivalla. 55.14. Nauha oli hyvin vedetty nurmen pinta. Reka Zilagi naisten keihään loppukilpailussa tätä toisen kierroksen alkua 52-28 ensimmäisellä ja nyt päästään sitten sellaisen heiton kädestään, että tämä on kilpailussa tähän astisista heitoista kyllä kovaa valuuttaa. Ja näitä yllättäjiä sieltä voi lähteä nousemaan mitalitaisteluun asti mukaan. Silläkin saa tuon tuen hyvin pitämään ja Keihäs lähtee hyvään asentoon ja on syystä tyytyväinen. Aikanaan nuorten Euroopan mestaruuskilpailussa kärkisijoilla vielä ei aikuisten kisoista ole ollut mitään kotiin vietävää, joskohan nyt tarttuisi matkaan muistoja.
Kakkoseksi nousee ja ylivoimaisesti kauden paras heitto. Tšenko. Nyt tulee, nyt rävähtää Elina Tšenko. Kreikkalainen, vielä teini-ikäinen heittäjä näyttää, että 600 grammaa liitää suorastaan hänen kädestään 65-81 ennätysheitto EM-finaaliin. Ja tää oli nyt kyllä semmonen kiskaisu, että kisa vähän odotti, että joltain tää tulee ja hänellä nyt osuu sit homma kohdalleen. Vauhti tulee erinomaisesti, tuki pitää ja lähtee hyvään asentoon. Hänellä on potentiaalia tämmöisiin heittoihin ja nyt hän tämän paikan käyttää. Tää voi olla tässä kisassa jopa se voittoheitto. Nikola Tapatskova, tsekki. 24-vuotias heittäjä, joka on nyt ensimmäisissä aikuisten arvokisoissaan. Karsinassa 57-54 viimeisten joukossa loppukilpailuun. Eikä oikein lähde asentoon. Nyt hätä. Nuori Adriana Vilagos. Yleisessä sarjassa Euroopan mestaruuskisojen loppukilpailussa 8. 55-14. Varmasti haluaa tästä lisämetrejä, jos haluaa viimeisille kierroksille paikkaa varmistaa. Ja tällä tulee jo vähän enemmänkin. Vilagos heittää melkein 60 metriin. Ja siellä 3 onkin juuri Barbora Spotakovaa 60-31, joten ei ihan mitalleille nosta, mutta parantaa kyllä asemia. On kyllä räväkkä käsi hänellä. Kyllä siinä on kyllä tuommoinen todella riuska toi veto. 59-64 neljänneksi. 3 kierrosta vielä hänellä jäljellä. Vilagos. Neljäntenä 59-64. Tämä räväkkä käsi heilahtaa jälleen 5. kierroksella ja nyt tulee sinne noin 60 metriin ja uhkaako jopa Spotakovaan 3. sijaa. On kyllä tässä, kun katsotaan siihen tukimaahan ja sieltä tuo kiskasu. Siellä on kyllä riuska veto. 60-32 menee sentillä kokeneen maailmanennätysnaisen ohi. Spotakova on nyt 4. Vilagos nousee 3. Ja Spotakovalla 1 heittoaikaa vasta. 2. 2. Kyllä, 5. kierrosta. Spotakovaa. Viimeistä edellinen vastaus. Eijäs lentää ja sekin lentää sinne 60. No niin. Spotakovaa ei tästä tuoreesta mitalista kyllä helpolla tule luopumaan. (59-99) jää se sellainen reilu 30 senttiä Vilagosista, mutta näiden kahden välillä nähdään kyllä varmasti melkoinen taistelu vielä viimeisellä 6. kierroksella. 18-vuotias ja 41-vuotias siellä ottamat mittaa toisista. Spotakovaa 4. Nuori Vilagos meni ohi. Pystyykö Spotakovaa vastaamaan? Ja keihäs lappeelleen sinne noin 60. No niin. Nyt täytyykin sitten mittahenkilön olla tarkkana. Miten käy Spotakovaan? Siinä on nimittäin Silakikin erittäin lähellä hänen edellään ja sitten lukemaa tauluun Spotakovaa. 60-68. Mitäs vielä? Spotakovaa siirtyy 2. Sitten Lillefoss 5.85. Toinen pudotus tästä, mutta Spotakovaa nakkaa 60-68 ja on ottamassa mitalia, mutta vastauksia on vielä sekä Vilagosilla että Silakilla että Tšenkolla annettavana. On kova Spotakovaa.
kokemus on valttia. No niin, nuori serbi Adriana Vilagos, viimeinen heitto, Spotakovaa meni ohi. Vilago keihä silmaan ja heittää pitkälle. On nuoruuskin valttia. On. Täällä on monta korttia tänään jaossa ja Vilagos heittää tässä sellaisen heiton, että tulee nousemaan kilpailun kakkoseksi. Se on sen mittainen 62.01. Wow. Nuorten maailmanmestari on nyt ottamassa mitalia myös aikuisten tasolla. Ja nyt se on sitten Silagista kiinni, että miten käy Spotakovaan mitalin. Täällä Vilagos on jo osuutensa suorittanut. Silagi on pudonnut 4. viimeisellä kierroksella. Vaaditaan pitkä heitto, eikä tule. Hän putoaa viimeisellä hetkellä sieltä 2 sijalle 4, kun sieltä sekä Spotakova että Vilagos menevät ohi. Ja näin kokenut tsekki Barbora Spotakovaa jälleen EM-mitaleilla. Reka Silagi putoaa 4. Vilagos hopeaa ja samalla myös varmistuu, että Elina Tšenko, nuori kreikkalainen, ottaa Euroopan mestaruuden. Siellä on 2 nuorta ja 1 todella kokenut maailmannainen, jolta löytyy siis olympiavoitto, löytyy maailmanmestaruus ja nyt 4 EM-mitalia. Tšenko vielä viimeinen, tämäkin on pitkä ja tällä hän kruunaa tämän voiton. Näinköhän tämä ensimmäinen voitto on vasta alkusoittoa Elina Tšenkon uralla. Tämäkin heitto 64-57 parhaaksi jää tuo ennätys. 65-81. Nyt nähtiin nuorten esiinmarssia EM-finaalissa. Hän siis vasta 19-vuotias ja sitten Spotakova 41, Vilagos puolestaan 18-vuotias. Mutta mitalistien yhteenlaskettu ikä on varmaan sitä suunnilleen keskiarvoa. Joo. Tšenkolla nyt siis aikuistenkin Euroopan mestaruus. Hänellä on vastaava viime kesältä nuorten sarjassa ja nuorten sarjassa maailmanmestaruuskisa hopeaa. Kova nuori heittäjä ja varmasti tulee olemaan monta kertaa vielä kisoissa mukana. Ja olipa hienoa, että tämä upea maailmanennätysnainen tänne myös palasi saman tien mitalikantaan. Eiköhän se on niin, että Budapestissa maailmanmestaruuskisoissa tavataan taas. Kyllä. Silloin kun Jukka Keskisalo juhli Euroopan mestaruutta, niin Spotakova oli jo niissä kisoissa mitaleilla. Ja niissä kisoissa, jos Tero Pitkämäki otti Osakassa maailmanmestaruuden, niin naisten puolella otti puolestaan Spotakova. Kunniataulukko, jossa saattaa olla historian havinaa, kun tätä vaikka katsoo 10 vuoden päästä. Tšenkon ja Vilagosin tarina vasta alussa ja Spotakovaan tarina yhä jatkuu. Saksikan terus Tengkorak Sports. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share.